Tarina talli. Tervehdys, minä olen Aki Linnanahde. Tervetuloa uuden urheiluromantikon videon pariin. Kuten ehkä huomaat tai et huomaa, täällä ollaan kesäisissä tunnelmissa, sillä urheiluromantikko on rantautunut Espanjaan. Täältäkin videoita tulee joka viikko. Me ollaan viritetty tänne Espanjaan tämä oma studio. Sori, jos tää nyt ei teknisesti ole ihan samaa leveliä kuin se meidän Turussa tehty studio, mutta täältä paukkuu sisältöjä ja saadaan laatua, teknistä laatua parannettua ihan varmasti talven aikana. Ja kiitoksia myöskin kommenteista niihin liveihin liittyen. Ootte sitä mieltä, että urheiluromantikon pitäisi alkaa painaa livejä? Aika moni ehdotti tällaisia peli-iltoja, että seurattaisiin yhdessä jotain matseja. Se on erinomainen idea. Mä olen hankkinut tänne studion seinälle jo ison telkkarin, mistä pystyn pelejä katsomaan. Mulla on tietokone live-striimaamista varten. Eli ihan parin viikon sisään mä uskoisin, että päästään myöskin urheiluromantikon livet starttaamaan. Kiitti ehdotuksista, kiva kun olette mukana. Ja superhienoa on saada fakseja, niitä voi lähettää urheiluromantikko.fi-sivuston kautta. Siellä on aina uusia äänestyksiä menossa, muun muassa tällä hetkellä äänestys, että kuka suomalainen NHL-pelaaja on paras pistemies Mikko Rantasen jälkeen. Tämä äänestys on tällä hetkellä menossa siellä, käy ihmeessä vastaamassa. Ja sieltä voit laittaa myöskin fakseja. Mä ajattelin, että otetaan pari kuuntelijakysymästä, eli sitten urheiluromantikon kielellä faksia tähän videon alkuun. Ja eka faksi tulee Samulilta. Mitkä liigaseurat ovat alkupelien perusteella säväyttäneet ja mitkä seurat tulevat mielestäsi nostamaan tasoaan? Entä moniko seurat tulee vaihtamaan valmentajaa HPK:n lisäksi tämän kauden aikana? Kun mä mietin, mitkä seurat on säväyttänyt alkukauden aikana, niin kyllä mun tulee yksi mieleen ja se on Tampereen Ilves. Siis Mäntykivi, Lööke, Suomi, aivan tulikuuma ketju. Puolustajatkin tehoilee mukavasti. Veskari on iskussa. Tommi Niemelä on tuonut raikkautta, energiaa, happea koko Ilveksen organisaatioon. Näkee, että jätkillä on tällä hetkellä kiva pelata. Sitten kun kyseessä on Ilves, niin mä muistutan, että nyt ollaan vasta lokakuun alussa. Ilves on pirteä ja se murisee syksyllä, mutta tämän Ilveksen pitää pystyä murisemaan myöskin keväällä. Eli vielä Ilvekselläkin on paljon näytettävää, mutta ainoastaan Ilves nousee sellaisena ehdottomana vakuuttajana mun mieleen. Sitten pienillä varauksilla voisin nostaa Helsingin IFK:n. Olkoonkin, että IFK vähän siihen kauden alkuun sai Espoon kustannuksella pari suht easyä voittoa. Tuliko HPK siihen vielä sitten, joten IFK sai aika helpon alun tähän kauteen, mutta varsinkin se ylivoimapeli oli alussa murhaavaa. Ja se, mikä IFK:ssa on piristävää, on se, että siellä kuitenkin ne niin sanotusti ykköskorin hepat Lehterän johdolla näyttää olevan iskussa. Leo Komarov, joka käytännössä oli kaukalossa viime kaudella, mutta ei ollut ollenkaan sitä, mitä hänen piti. Komarov on ollut selkeästi parempi alkukaudesta. Eli siellä IFK:lla kuitenkin sitten se osasto, jonka pitää suorittaa, niin se on pystynyt kyllä suorittamaan. Sitten IFK:n kohdalla ne kysymysmerkit on siinä, että se materiaali on kapea. Niillä on ihan käsittämättömästi taas tullut niitä loukkaantumisia. Tänään, kun mä kuvaan tätä videota, en tiedä vielä, mikä on Taposen tilanne. Sen tiedän, että KK:ta vastaan Taponen ei ole kehissä. Mikä on hänen loukkitilanteensa, mikä hyvänsä. Mä oon koko ajan sanonut jo ennakkovideosta lähtien, IFK pitää kevääksi löytää kovempi ykkösvahti kuin Taponen. Mutta sitten siellä on näitä puolustajaloukkaantumisia. Nyt tuli tää joku, otetaan siitä kohta lisää, siitä uusimmasta IFK-hankinnasta. Mutta siis IFK pienin varauksin mua säväyttänyt. Tampereen Tappara on nostanut sen riman itse niin ylös, että vaikka joukko on ottanut reippaasti yli kahden keskiarvolla pisteitä per ottelu, eli käytännössä avannut liigan hienosti, niin silti tapparamittarilla niin ei se ihan samalla lailla ole vielä säväyttänyt, tai jotenkin Tapsulta odottaa pikkasen säväyttävämpiä esityksiä, mutta siis Tapparan siihen nyt tietenkin pitää myöskin nostaa sellaiseksi kiikkakaakka sävyttäjäjoukkueeksi. Sitten näihin Saipoihin ja näihin, en mä niitä niin kuin lasken nyt säväyttäviksi joukkueiksi, mutta kivasti Saipalla on lähtenyt sarja käyntiin. Se on ihan selkeä asia. Sanon kuitenkin, että lokakuu tulee Lappeenrantaankin, talvi tulee Lappeenrantaan. Kyllä se vaan niin on, että se pistekeskiarvo rupeaa Saipalla vääjäämättä pikkuhiljaa putoamaan, mutta hieno pirteä startti ja toivotaan, että Saipa taistelisi mahdollisimman pitkään jopa pudotuspelipaikasta. Sitten näistä valmentajapotkuista. Tämä on hyvä kysymys. Tosiaan HPK vaihti koutsia. Manner heti toi happea.
toi jotain uskoa siihen organisaatioon, siihen joukkueeseen, ja tulostakin on Mannerin alaisuudessa tullut. Toki otanta on nyt vielä pieni, aika usein ne joukkueet piristyy alkuun ja sit alkaa vähän tulostahti taantua. Joka tapauksessa HPK Mannerin valmentamana on selkeästi parempi kuin HPK Maso Lehtosen valmentamana. Sille joukkueelle, mikä se kalusto on, sille Mannerkaan ei voi ihmeitä tehdä, mutta se voi hyvin olla, että tämä siirto auttoi siihen, että HPK ei tule jäämään jumboksi. HPK ei tule lähtemään siihen liigakarsintaan sitten aikanaan keväällä. Ei tämä HPK:lla vieläkään kauhean kirkkaalta näytä, mutta kuten sanottu, Manner oli selkeä parannus. Rahaahan tossa palo. Siis HPK-taloustilanne on karmea ja rahaa meni hukkaan. Ja tämähän on se asia, mikä pitää näissä jutuissa ottaa huomioon. Totta kai Jukurit. Karmeelta näyttää myöskin Mikkelin Jukureilla. Sielläkin tulokas päävalmentaja liigassa Marko Tuomainen. Mutta sitten samaan aikaan, mikä se talous on? Ei ole hirveästi ylimääräistä nappulaa. Peleissä käy Mikkelissä tällä hetkellä joku 2000 katsojaa. Mä sanon, että kun tästä vähän menee kausi pidemmälle, niin hankalaa kohta saada 2000 sinne Kalevankankaan halliin. Eli Jukureilla talous, vaikka ne sai nyt sitä NHL-fyrkkaa ihan kivasti, niin ei ole kovinkaan hyvissä kantimissa. Nämä myöskin asettaa reunaehtoja valmentajapotkuille. Mutta Jukurit tulee kyllä olemaan todellisessa kurimuksessa. Ei auta edes kuumat ulkomaalaiset. Mä sanon, että siinä tulee olemaan hankaluuksia, joten totta kai Tuomainen olisi yksi potentiaalinen potkut saava valmentaja. Mutta sitten toisinpäin voidaan myös katsoa tätä asiaa. Otetaan vaikka Rauman Lukko. Mä huomaan, että kun mä katson Rauman Lukon pelejä, tuloksia, niin mä saatan ajatella, että no Lukkohan on ihan ok vetänyt. Nythän ne taas voitti. Mitä ne on siellä sarjataulukossa jossain vitos-kutossijan paikkeilla? Ihan okoltahan toi nyt näyttää. Eli jopa minäkin alan pikkasen hämärtää, tai mullakin alkaa hämärtyä se fakta, että tuolla joukkueellahan Lukon pitäisi olla ehdottomasti top 3, top 4 joukkue. Eli ei se Lämsä suorita sen Lukon kanssa niin hyvin kuin pitäisi. Ja tämä on tietenkin se kysymys, että mihin se Lukon lokakuu-marraskuu rupeaa nyt taittumaan. Se on selkeä juttu, että Lukon on pakko nousta tuonne top neloseen, ja niillä on sitä paitsi vielä tämä lokakuun otteluohjelma sellainen, että siellä on aika kivoja pelejä, niin sanotusti voitettavissa olevia pelejä tulossa vastaan, mutta ne pitää pystyä hoitamaan. Eli haluan sanoa, että Rauman Lukko, Tomi Lämsä, voisi olla ehdottomasti yksi potentiaalinen potkujen saaja ennen joulua. Ja kyllä mä sit otan hei tähän vielä Kärppien Ville Havu Mäntymaan. Mäntymaa tuli viime joulun paikkeilla Kärppien ykköspäävalmentajaksi. Nyt on ensimmäinen kokonainen liigakausi päävalmentajana. Alla on yksi kokonainen kesä liigapäävalmentajana. Ja mun kysymys kuuluu, mitä siellä on tehty? Onks Kärpillä hei kaikki ihan ok? Tapparaa vastaan aivan käsittämättömät esitykset, vaikka kuinka on tulikuuma hyökkäys, niin se joukkue näyttää mun silmään siltä, että Kärpät ei ole ikään kuin samalla sivulla. Puolustajat, hyökkäjät, kentälliset, ihan kuin ne tekisi vähän jokainen omaa juttuaan, mutta niillä ei ole jotain yhteistä selkeää pelisuunnitelmaa, mitä ne toteuttaa. Juu, en mä ole Petteri Sihvonen, en mä osaa sitä sen tarkemmin analysoida, mutta nämä on mun havaintoja urheiluromantikkona, penkkiurheilijana. Mä en osaa sitä paremmin selittää. Näyttää siltä, että Kärpät tekee vähän joka kentällinen mitä huvittaa, ne ei ole niin sanotusti samalla sivulla, eli toisin sanoen Kärpät ei ole kauhean hyvin organisoitu. Puolustus ei ole välttämättä ihan liigan vahvin, mutta toi määrä, mitä omiin menee, ei se mene puolustajien piikkiin. Kyllä se menee valmennuksen, päävalmentajan, sen sapluunan piikkiin. Miten se joukkue haluaa pelata, miten se haluaa suorittaa illasta toiseen. Ja Mäntymaan pitää saada toi kondikseen. Totta kai Kärpät tulee voittamaan heittopusseja, tulee tekemään kivoja ylivoimatehoja, voittamaan pelejä, mutta sitten kun me ruvetaan katsomaan oikeasti, että onko se Kärpät sitten valmennettu niin, että sillä voi aidosti haastaa ne tamperelaiset keväällä, niin en mä poissulkisi myöskään sitä, että yksi potentiaalinen potkuuhan alla oleva päävalmentaja on myös Kärppien Mäntymaa. Eli nyt meillä on tässä Tuomainen, Mäntymaa ja sitten meillä on tässä Lämsä. Nämä mulla tulee mieleen. Sitten tietenkin voidaan heittää kysymys, no entäpä Pelicans?
edelleen mä en ole Petteri Sihvonen, mutta mä katoin Pelicans Ilves-ottelua ja sitten mä katoin sitä IFK Pelicans-peliä. Ja mun mielestä Pelicansilla taas on paljon sellaista, mitä Kärpillä nimenomaan ei ole. Toki Pelicansilla on myös isoja loukkaantumisia siinä jengissä ja jonkun verran niidenkin taakse voi mennä. Totta kai, no Läs palas nyt jo kaukaloon. Mutta se iso kuva on se, että mun mielestä Pelicans ei näytä kehokieleltään sillä, että ne olisi luovuttanut, vaikka turpaan tulee illasta toiseen. Ne jotenkin uskoo siihen omaan juttuun, ihan kun ne tietäisi, mitä ne on tekemässä, ihan kun ne tietäisi, että ennemmin tai myöhemmin tämä homma alkaa toimia. Ja mun ennustus on se, että tässä lokakuun aikana Pelso tulee hiipimään pikkuhiljaa sijalukuja ylöspäin, pistekeskiarvo per ottelu tulee nousemaan, ja näin ollen mä en näe, että Pelso esimerkiksi tällä hetkellä ylijunnilla on siellä potkuuhan alla. Hän on Nurmisen kanssa hyvää pataa, Pelicansissa niin sanotusti persus kestää merivettä, ei siellä mono heilu kauhean helposti. Eli mun lista, summa summarum, Tuomainen, Lämsä, Mäntymaa. Nämä on mun parhaat veikkaukset potkuhan alla oleviksi valmentajiksi. Pistä omat, heitä tonne kommentteihin, jatketaan keskustelua, ja haluan sanoa vielä sen, että totta kai mä toivon, että kukaan ei saisi potkuja. Sehän olisi tietenkin parasta. Sitten seuraava faksi vielä. Pasi kysyy, mikä on, kun Espoossa ei oikein löydy kannattajakuntaa pääsarjajoukkueelle? Enkä puhu nyt vaan lätkästä, vaan ylipäätään aika monta konkurssia on eri urheilulajeissa. Näin syntyperäisenä espoolaisena se harmittaa. Itsehän peleissä käyn, mutta olen vain yksi. Espoolainen urheilu on kyllä ollut mysteeri. Mä oon seurannut Korishonkaa aikanaan hyvin tiiviisti. Upeita pelejä, upeita voittoja. Siis Korishonka oli parhaimmillaan todella huippujengi. Pavisevic koutsas, oli Koposet, kasvatti uusia nuoria, Saline ja muita sieltä. Tuli upeita pelaajia, oli tosi kovat ulkkarit. Oli niin sanotusti hyvä meininki. Mutta sielläkin, kun Sulberg lopetti rahoittamisen, niin ei se leikki kauaa kestänyt. Korishonka, Espoo Blues, onhan Espoossa näitä tarinoita. Mistä se sitten johtuu? Ylipäätään, jos otetaan tuota vaikka futista ja pääkaupunkiseutua, niin onhan pääkaupunkiseudun futiksessa se tilanne, että HJK, joka muuten ei voita Veikkausliigaa tällä kaudella, sen alapuolella ei oikein mikään joukkue ole kauhean pitkäkestoisesti pystynyt tekemään jälkeä, tulosta, pysymään sarjassa, saamaan taloutta kuntoon. Eikä tarvii nyt mennä mihinkään kiffeneihin ja vuosikymmenten taakse, mutta otetaan tuosta nyt vaikka viimeiseltä 30 vuodelta, niin siellä on ollut Fimpaa, Jokereita, AC-allianssia, Honkaa, PK35, Gnistan on nyt IFK. Gnistankin siis upeita suorituksia pelillisesti, aivan niin kuin huippukausihan ne on vetänyt Veikkausliigassa. Mähän on siis Gnistanin miehi, mä oon valmentanut Gnistanin junnuja, kun meidän lapset on pelannut siellä. Mulla lähellä sydäntä Gnisu, mutta siis saa nähdä, mikä se Gnisunkaan loppujen lopuksi, kuinka monta vuotta ne pystyy Veikkausliigatasolla toimimaan. Toki se stadion hommakin nyt on yksi juttu, mutta yleisestikin se taloustilanne. Eli siis mä haluan vaan sanoa, että ihmisiä siis ylipäätään pääkaupunkiseudulla käy loppujen lopuksi ottelutapahtumissa aika vähän. Helsingin IFK:lla on mukavat katsojaluvut kaudesta toiseen. Espoolassa, kun mä katsoin Espoon lukuja, okei, se IFK-matsi taisi olla loppuun myyty. Ei ne nyt mun mielestä ihan surkeita ollut. Kyllä mä uskon, että Espoo esimerkiksi tälläkin viikolla Tapparaa vastaan tulee sellaiseen 5000 katsojaan pääseen. 5000, 5500, 6000. Jos tollaisiin lukuihin Espoo, kiekko Espoo tänä päivänä pääsisi, niin sehän olisi jo tosi kova. Mutta mistä se kiikastaa? Ja mikä siinä Espoossa on? Okei, se on niinku hajanainen paikka. Joku Pohjois-Espoon nipperit ja jupperit ja tupperit, mitä kaikki siellä pohjoisessa on. Niin sehän on ihan siis peltoa, siis landea. Sitten on nämä keskukset niinku tyyliin Leppävaara, Tapiola, tämän tyyppisiä keskuksia. Mutta ne on kaikki vähän irrallisia kyliä, siellä sun täällä. Kulkeminen on metron kautta nyt helpottunut peleihin, se on oikeasti iso juttu, mutta sellainen yhteinen espoolainen identiteetti, kun on ne irralliset eri kyläpitäjät siellä sun täällä, niin sieltä ei muodostu sellaista yksittäistä yhteistä espoolaista sydäntä, espoolaista identiteettiä. Mutta oikealla jäljillä Kiekko Espoo minun mielestäni on, siellä on nyt junnut saman sateenvarjon alla, nyt ei rahamies heiluta fyrkkaa shekkejä tällä lailla, vaan nyt oikeasti
terveellä tavalla halutaan sitä pohjaa rakentaa. Siinä on mun mielestä nyt oikeasti Kiekko Espoolla hyvä suunta. Sen takia mä pidän kovasti peukkuja ja mä uskon, että Kiekko Espoo pystyy tota espoolaisen urheilun suuntaa kääntämään. Ja se vaatii myös sen, että tämä ensimmäinen liigakausi pitää nyt olla uskottava, pitää oikeasti taistella siitä pudotuspelipaikasta, niin kuin nyt ainakin alkukauden perusteella Espoo ihan odotusarvojen mukaisesti näyttäisi tekevän. Hei, sitten vielä tämä IFK:n tuore puolustajahankinta suoraan Alaskan farmiliigoista, Mr. Beginning, no ei aivan, mutta melkein. Fredrik Granberg tulee siis Ruotsin kolmostasolta Helsingin IFK:hon, isokokoinen järkäle. Ja toki hänellä on nyt ensin kuukauden tryoutti, hyvä niin, mutta jos tulee Ruotsin kolmostasolta, mä tiedän, että se on kai nyt pelannut jonkun CHL-pelinkin tossa, mutta siis käytännössä siis viime vuodet pelannut alasarjaa Ruotsissa. Nyt se tulee Helsingin IFK:hon. Niin, tää on niinku sellainen juttu, että tämä ei ole mun mielestä noloa pelkästään IFK:lle, vaan tämä on vähän jo noloa koko liigalle. Että missä liiga menee? Mä tiedän IFK:n loukkaantumistilanteen, tarvitaan sinne puolustukseen lisävoimaa, mutta on toi hurja hankinta, hei. Ihan oikeasti. Sitten samaan aikaan mä katson, tulee tota Luulajasta, kun oli suomalaiset tehnyt maaleja. Siis Luulajassa esimerkiksi SHL:ssä, siellä niin kun pelaa tota Koivistoinen, Levtsi ja Nurmi. Mieti mitä jätkiä. Levtsi, Nurmi, Koivistoinen. Saletti ykkösketju missä tahansa liigajengissä. Mutta ton tasoiset pelimiehet, ne ei enää liigassa pelaa, koska liiga ei pysty maksamaan tarpeeksi hyviä palkkoja, siellä ei ole tarpeeksi kova sarja. Tämä on se asia, mitä minä, puhumattakaan monesta muusta kiekkoäänestä, yrittää koko ajan toitottaa, että tosta on pakko pitää huolta tosta liigasta. Otetaan niitä jengejä veksi, vaikka se kirpasee Mikkelissä tai se kirpasee Lappeenrannasta tai missä hyvänsä, mutta pakko pitää ton liigan elinvoimasta huolta, koska nyt me ollaan siis oikeasti levelillä, jossa IFK joutuu ainakin hetkellisesti hakemaan pakkituurausta Ruotsin kolmostasolta. Ja Helsingin IFK:sta puhutaan. Niin kyllä nyt pitäisi kellojen vähän alkaa soida, ihan oikeasti. Sitten otan kantaa vielä tähän kuukauden pelaajavalintaan liigassa. Mä aina hehkutan Jori Lehterää, koska Jori Lehterä on mun mielestä aivan upea pelaaja, juuri sellainen pelaajatyyppi, mitä toi liiga tarvitsee. Taikuri kykenee tekemään illasta toiseen joukkueesta paremman. Jori pelaa myös isolla sydämellä, se jää ehkä joskus vähän huomaamatta, että se oikeasti pelaa joukkueelle. Tekee paljon myös sellaisia asioita ilman kiekkoa, jotka ei välttämättä aina näy katsomoon asti. Jori on hieno pelaaja ja olisi ihan ok valinta kuukauden pelaajaksi, jos ei meillä olisi TPS Max Lindroothia. Siis puolustajaa, joka tekee kahdessa peräkkäisessä ottelussa kypärätempun, 3 maalia. Se on siis tyyliin liigan tämän hetken toiseksi paras maalintekijä. Tämä ei riittänyt. Ei tolla pääse liigan syyskuun pelaajaksi, kun nimenomaan näitä tarinoita pitäisi nostaa taas kerran, että me saadaan niitä katsojia halleihin tarinaa liikkeelle. Näitä Max Lindroth-kaltaisia tarinoita meidän pitää kyetä nostamaan. Tai siis ei, minähän tässä nostan, teidän liigan toimistolla pitää kyetä. Ja juuri siksi Max Lindroth olisi ehdottomasti pitänyt nimetä kuukauden pelaajaksi. Eikä se nyt olisi ollut ihan pöllövalinta laittaa Turusellekaan sitä palkintoa, vaikka Eemeli Suomelle. Jori Lehteräkin erittäin hyvä vaihtoehto, mutta ilman muuta Max Lindroth, tuohan on täysin poikkeuksellista touhua. Tätä liiga tarvii ehdottomasti Max Lindroth. Syyskuun valinta urheiluromantikon pelaajaksi. Mä tuun muuten valitsemaan, päätin sen tässä ja nyt. Joka kuukauden päätteeksi urheiluromantikko tekee oikean valinnan ja minun valintani syyskuun pelaajaksi on Max Lindroth, Turun Palloseura. Grattis! Mä otan kohtapuoliin vielä Mestarien liigasta kiinni, mutta sitä ennen otetaan vielä paitakisan voittajat. Nimittäin urheiluromantikon Instagramissa oli 3 paitaa jaossa. Ota hei tiliseurantaan. Urheiluromantikko löytyy TikTokista, Instagramista. Niin otahan nekin tilit ehdottomasti seurantaa, vaikka itse sanonkin, siellä on hyvää kamaa. Ja me pistettiin 1 urheiluromantikon huppari jakoon ja 2 T-paitaa jakoon. T-paidat lähtee Merville Stadin ja Niklakselle Nastolaan. Hupparin voittaa Lauri Sastamalasta. Voittajille on ilmoitettu, paketit on varmaankin jo perillä. Pistäkää hei kuvaa vaikka sinne
DM:ään, inboxiin, tonne Instagramiin, jos olette saanut paidat. Mutta kiitos, kun osallistuitte. Lisää kilpailuja on tulossa. Meillä on muun muassa ollut Genelekin kilpailu. Siis joku voittaa urheiluromantikon kautta upeat Genelekin laadukkaat kaiuttimet. Seuraavalla videolla tulen kertomaan tämän voittajan. Mutta kantsi olla kanavilla. Uusia kisoja pistetään jatkuvasti pystyyn. Sitten tsemppäri. Pakko hehkuttaa he vielä toi Kaan Kairisen maali. Siis kaksi maalia Mestarien liigassa on Ukko tehnyt, molemmat siis nyt tällä kaudella, mutta se vapari, se oli kermane. Siis eihän vaparimaaleja näe enää missään. Niin sitten Kairinen pistää sellaisen, että vaikka se veskari on kuinka niin kuin ne nykyään on noissa vapareissa mukana, niin kun se on tarpeeksi hyvä, kun se oikeasti se telkkä siellä pöntössä, niin se pallo on siellä tolpan juuressa. Aivan huikea maali. Mitä tästä seurasi? Yhtäkkiä kaikki tsekkaa, mikä jätkä on Kairinen. Google-haut kasvaa. Pelaajan arvo siirtomarkkinoilla nousee. Ja nyt mikä parasta? Rive Kanerva juuri valitsi uuden maajoukkueen. Oliko se nyt Irlantia ja Englantia vastaan? Nyt ihan tässä lokakuun aikana tulee nämä pelit. Ja totta kai Kairinen on joukkueessa. Odotan Kairiselta lisää itsevarmoja, hienoja esityksiä. Sillä on hyvä touchi palloon, hyvä potku, molemmat jalat. Todellakin tällä hetkellä ylöspäin menevä pelaaja, ja nyt kun vetää vielä hienot maaottelut, mä oon ihan varma, että alkaa muuten kohta siirtomarkkinoilla kuhista. Niin se homma pelittää. Sparta Praha, hyvä joukkue, siellä Kairinen päässyt hienosti sisään, mutta mä veikkaan, että ei me kovin kauaa, kun seuraava osoite löytyy jo isommasta joukkueesta. Tällaisia Kairisia vaan siis jalkapallomaailma tarvitsee, ja kiva nähdä, mihin ura kääntyy. Mahtavaa, että luonnollisesti on myöskin huuhkajajengissä mukana. Mutta sitten noin muuten toi tsemppäri, niin mä viime videolla sitä pelisysteemiä kritisoin, ja mä en vaan syty noista tollasista murskalukemista. Mä en syty. Ei mun mielestä Mestarien liigaan kuulu noin jutut. Ja sit kun joku kuitenkin kysyy, no Linnanahde, mites Manchester United, niin päin persettä. Kiitos kysymästä. Muistatko, kun Daniel Rantanen oli kauden alla täällä videolla vieraana, silloin puhuttiin Unitedista ja minä olin se, joka sanoi, että kyllä vielä mulla on luotto Erik ten Hagiin. Nyt ei ole enää. Nyt riitti mulle toi Tottenham peli, no olkoon se sitten se viimeinen niitti. Mutta tällä hetkellä siis Unitedin tilanne, mä en tajua, kun ne jätkät ei niinku saa 2 metrin syöttöä enää omille. Itsevarmuus on aivan nollissa, puolustuspää on sheiki. Ei se joukkue pakko tehdä jotain. Ja mä ymmärrän hyvin, että moni on vahingoniloinen, kun United rämpii. Muistan hyvin myös ne Glorian ajat, mutta nyt ollaan niin kaukana sieltä. Niin mä halusin vaan nyt tulla sanomaan, että jälleen kerran Daniel Rantanen, futisvedonlyöntiekspertti, oli oikeassa. Kyllä se niin on, että nyt on Ekisedän aika lähteä Unitedista, mutta samaan aikaan, kuka tilalle? Ei se ratkaisu myöskään se Van Nistelrooy voi olla. Eli odotetaan, mutta ihan hirveä tilanne on Unitedilla. Samaan aikaan Arsenal näyttää porskuttavan oikein mainiosti. Mun veikkaushan oli kauden alla, että Arsenal tulee viemään Valioliigan. Näitä hommia tullaan seuraamaan tällä kanavalla. NHL alkaa, totta kai NHL otetaan vahvasti seurantaan, mutta ennen kaikkea myöskin livet ovat tulossa Urheiluromantikon kanaviin. Siksi vielä kerran pyydän, tilaa ihmeessä, seuraa meidän kanavia, niin kuulet uutiset ensimmäisinä, kuulet kisoista, kuulet mitä kaikkea tässä jutussa kehittyy. 2 viikon sisään lupaan, että myöskin livejä alkaa Urheiluromantikko tehdä ja uutta videoa tälle kanavalle on tulossa ensi viikolla aivan normaalisti. Mä yritän jossain vaiheessa totakin tahtia kiristää, mutta edelleen lupaus pitää, vähintään kerran viikossa tulee uutta videota. Kiitos seurasta, kiitti kun olette messissä, nautitaan urheilusta. Ensi kertaa, moi!